Mutta vieraspiste. Kyllä muutkin varmaan tänne hukkaa pisteitä, ettei tämä nyt katastrofi ole. Tietenkin haluaisi aina voittaa, mutta nyt jouduttiin silti tähän. 0 omissa niin puolustusrankalla se kuitenkin lämmittää. Että toki siinä oli Ajaxilla pari paikkaa, että ne olisi pitänyt pelata vähän paremmin, mutta ei siinä. Miten oma peli? No perussuoritus. Ei siinä niinku ihan ok. No kyllä se tuntui tehtävän ihan joka paikkaan. No hyvä se siltä näytti. Kyllä Ajaxilla sai mut ja Mikko Viitikon pidettyä aika kiireisenä. Että kyllä sinne niinku kovan työn sai tänään tehtyä, et ei mitään ilmaiseksi tullut. Kunnia hänellä. So your comments about the game? I thought it was a good game of football. Obviously we had an enormous amount of respect for VPS when they came here. You know, they've won the last 6 games. They play a brand of football that's really nice to watch and difficult to play against. So it was a match that we prepared for in the right way. We did our homework with regards to them. But I thought it was a good game. Both teams played the way that they wanted to play. It was a fairly even match, and I thought on another day it could have gone either way. We could have scored, they could have scored. Obviously they had the chance early on in the game, and then Billy's had a few chances as well. So I think from our point of view it was a good performance, and like I said, it was a good game of football overall. What about your own performance today? It's difficult to play against this team. You know, they have some really clever players, and they drag you around, drag you from your position. So it's a challenge. It's different to any other team that play in Finland, and it's always exciting to play these games. Today it was a really hot game. The pitch is sticky, so it's difficult to pass the ball as much as we would have liked, especially with the way that they kind of press at times. So it was more try to keep the ball moving as quickly as possible and maybe try to play in behind their back line. But like I said, I thought it was a good game, and I thought both teams probably got that point. It was a hard fought draw for both teams. How about your own game? No mistakes today? A few. The coach said at half time there was a few. No, it was a bit better than last week, obviously, where I gave the ball away for the goal, and that's something that we've spoken about this week. It was sloppy from me, something that shouldn't have happened. But like I said, it's difficult to play when it's warm. The guys will say it's a sticky pitch, so you need to be careful when trying to pass the ball. Like I said, it's an important point for us. It keeps us moving up the league, and we obviously need to turn the points into 3 points. But like I said, it's better than nothing. So we're happy with the point. On another day, it could have been 3, so it was okay. Okay, thank you. Mitä miettii vertaisjoukkojen valmentaja? Ei oikeastaan, että Keville tietysti onnittelut siitä, että oli mun mielestä hyvä ja oli odotetun hyvä ja mun mielestä oli arvostettu joukkue monta kertaa. Jos aina media sitten puhuu sitä ja tätä, mutta mun mielestä me tiedettiin, me tultiin tänne, että ollaan katsottu niiden pelaamista, niin todella pelaava hyvä joukkue ja paljon hyviä pelaajia ja sitä se olikin. Ja sitten meille, kun meillä alkoi tavallaan niin pohjoisen kiertue, että meille tulee Kemi ja Rops vastaan, niin niistä tulee taistelupelejä, varsinkin Nurmella ja vähän ihkeä kenttä, niin sitten se peli on tämän näköinen. Ja se on aina erilainen haaste myös meillekin, että tämä on paljon tiiviimpää, täällä ehtii paljon lähemmäksi prässiä, ja niin kuin Timi sanoi, tila ja aika on poissa. Ja oikeastaan siinä ottelun alku meillä oli ihan hyvä, että me oltiin vähän puhuttu prässistä ja muusta, niin sitten saatiin heti alussa ekalla minuutilla 1 tilanne, ja sitten päästiin kerran linjan taakse ja syöttö osui tolppaan siinä ekalla. Että siinä oli ehkä meidän niin kuin parhaat paikat niin kuin oikeastaan, kun on tosi ihan lopussa tuli, mutta niin kuin, ja sitten tokalla puolella, kun Kemi paino päälle ja yleisön tuella ja tietysti omalla kun huomasi, että nyt me saimme meidät vähän alemmas, niin sitten niitä erikoistilanteita rupeaa tulee enemmän ja muutakin siinä ja sitten se paine kasvaa. Tavallaan ne erikoistilanteet, jotka tuli, niin oli seurausta niiden pelaamisesta. Ja itse tyytyväisen, että me pidettiin 0 taas ja omassa päässä, niin kyllä se on niin kuin iso asia meille. Pitkässä juoksussa, jos pystyy pitämään 0 omassa päässä, niin se antaa aina isomman mahdollisuuden voittaa näitä otteluita. Ja meillä rupeaa olemaan 0 pelejä jonkun verran, niin siitä mä oon tosi tyytyväinen. Voittoputki katkesi, niin tyydyttääkö piste? Piste tyydyttää täältä ja sitten
ollaan joukkueen kanssa puhuttu meidän esityksestä enemmän kuin tuloksista. Et joskus tulee voittoja, joskus tasureita ja häviöitä, mutta se esitys pitää olla semmoinen meidän näköinen ja se on niinku se tärkein. Ja tulokset tulee kyllä sitten sitä myötä, että me tehdään asiat hyvin, korjataan ja parannetaan. Niin se on niinku se, kyllä se voittamisen tahto siellä kaikilla pelaajilla on, että ei mun tarvitse sitä niinku tässä vaiheessa pelaajille hirveän paljon enää niinku tarkentaa. Se on se esitys, että mitä sillä kentällä tehdään. Selvä, kiitoksia. Ja Sootsi. Tasapeli putki alkaa. Toivottavasti on yhtä pitkä kuin tuo tappio. Me halutaan voittaakin muutama peli. Tänään taas VPS on hyvä joukkue. Oli viikko opiskelua tuossa, kun se on kuitenkin semmoinen vähän erilainen joukkue puolustaa ja vähän haastavakin. Meillä oli Rennessäkin tiukkoja tilanteita, että mikä homma tuossa puolustetaan. Se meni oikeastaan tietenkin heti alussa mennettiin tehdä samanlaisia virheitä, mitä ollaan tehty joka pelissä. Että annetaan niin vastustajan maali eteen, sitten olisi tullut taas ihan erilainen peli. Että onneksi siitä nyt ei tullut maalia, mutta tosi lapsellinen virhe taas meinasi tulla. Ja tulikin, mutta onneksi ei tullut. Mutta kun peli vaan eteni, niin tietenkin me hyvin otettiin otetta. Ja toinen puoli, joka oli mun mielestä tosi hyvä meiltä, että saatiin painettua tuonne, ja kun me tiedetään tietenkin, että tämä on pieni kenttä ja nihkeä kenttä, niin me osataan vähän pelata paremmin kuin muut, mutta se ei helppoa kellekään. Että metkut tiedettiin siinä, mutta sitten tuommoinen Taijusin tilanne, mikä tuossa 5 metristä vetää yli, minkä Cornelius pani Lahteen vastaan maali, että ne on niitä näitä, että nyt se ei mennyt. Piste. Parempi kuin tappio. Miten kummankin joukkueen valmentaja nyt siirtoikkuna auki ja ensi viikolla, niin onko tulokatto minun suuntaan mitään liikennettä? Ehkä. Kumpaan suuntaan? Niin. Katsotaan vähän nyt peliesityksiä. Kyllä. Meillä on se hyvä peliäkin ja motivoituneita, erittäin nälkäisiä pelaajia koko ajan. Että iso... Sehän on meillä ruokaa, niin kyllä. Niin, siinä mielessä niin kuin hyvä tilanne, että pelaajat on ehjiä ja sitä kuormitusta seurattu ja muutakin tässä aika tarkkaan ja näin, niin nyt on hyvä tilanne, että joka pelaaja, joka tulee sisälle, niin on mun mielestä suorittanut erittäin hyvin ja jokainen oikeasti haluaa olla avauksessa tässä joukkueessa ja tällä hetkellä hyvä tilanne. Siltikin voi tulla joku pelaaja, mutta voi myös lähteä siinä suhteessa, että jos joku ei saa paljon peliaikaa, niin kyllä mä haluan, että kaikki pelaa. Ja se otti tuossa semmoinen yli 190 senttinen ruotsalainen hujoppis Patseros äsken tuossa, milloin se on selväinen osalta? No katsotaan vielä tuon maanantai ja tiistai tuossa ja sitten tehdään ratkaisu. Sama juttu meilläkin, että varmasti jotakin saattaa tapahtua tässä suuntaansa toiseen. Niin, Filip Valensit saa sitten peikota vastaan. Joo, Filippiin pelaa ensi peliä. Mä otan sieltä kovasti hyviä suorituksia, ainakin harjoitusten perusteella. Eli menosuuntaan lähtiöitä, onko kovia nimiä lähdössä? Tämmöistä jotakin huuaa kuuluu. Ei, no ne on huhuja vaan, että mitä tapahtuu, niin